Mitäs täällä on? Sukulakuja. Eikä. Täällähän on siis Elite Trainer boksi, eikä vaan yksi boksi, vaan kaksi boksia. Oho, niissä lukee Poke Puls. Kiitos erittäin paljon Poke Pulsille näistä hienoista Elite Trainer bokseista. Poke Puls on siis tällainen uusi verkkokauppa, jossa on esimerkiksi näitä uusia Elite Trainer bokseja myynnissä. Poke Puls on savolainen perheyritys ja heillähän on lisäksi vaihtelevien uusien tuotteiden lisäksi niin Suomen ensimmäinen Pokemon-korttiautomaatti. Tämä on mielestäni uskomatonta ja haluan päästä sitä testaamaan joskus. Heti kun siellä päin pyörähdän, niin kyllä kuulkaas, menen testaamaan. Mutta heidän ansiostaan meillä on nyt täällä sitten kaksi hienoa Elite Trainer-boksia ja kiitos erittäin paljon heille niistä. Nyt otetaan kaikkien aikojen eeppisin battle ja katsotaan, että kummasta boksista tulee paremmat kortit. Eli availlaan tällä videolla nämä molemmat. Tervetuloa mukaan! Paradox Riftiä en olekaan itse päässyt vielä ihan liikaa availemaan. Mutta tässä on todella hienoja kortteja. Erityisesti mä itse haluaisin saada sen Roaring Moonin. Mutta katsotaan. Otetaan täältä nämä pakat. Ja sitten tietysti tämä erittäin tyylikäs promokortti. Iron Bundle tuli tästä ensimmäisestä boksista. Siirretään heitä vähän tuonne kauemmas. Ja tässä on sitten näitä toploadereita. Mutta tämähän tulee 9 pakkaa. Ja tehdään sillä tavalla, että avataan ensin vaikka ton vihreän boksin kortit. Ja sitten sen jälkeen avataan tämän toisen boksin kortit. Ja katsotaan, että kummasta boksista tulee paremmat kortit. Täälläkin tulee myös tämä erittäin tyylikäs promokortti, eli Screamtail. Iron Bundle vai Screamtail? Kumpi promokortti on hienompi? Mun mielestä tämä Iron Bundle on hienompi. Eli nämä periaatteessa johtaa täällä jo 1-0, mutta ei kuitenkaan nyt lasketa siitä vielä pistettä. No, laitetaan heidät tuonne merkkaamaan. Eli nämä pakat kuuluvat Iron Valiant-boksiin ja nämä pakat kuuluvat Roaring Moon-boksiin. Merkatkoon he täällä pisteitä tai näitä, että kumman boksin kortit tulee ja laitetaan aina tuohon sitten nämä meidän huippukorttimme. Ja otetaan vielä sliivit tänne. Nämä molemmat hienot sliivit, niin muistetaan, että kummasta boksista pulli on tullut, eli laitetaan aina se sliivi, kummasta boksista se tulee. Mutta tehdään tosiaan sillä tavalla, että lähdetään aloittelemaan näistä vihreän boksin pakoista. Vai pitäisikö vetää vuorotellen? Okei, vedetään vuorotellen aina molemmista pinoista yksi. Lähdetään liikenteeseen. Poke Puls tosiaan järjestää myös semmoisia Pokerun tapahtumia. Kannattaa käydä heidän sosiaalisesta mediasta lukemassa vähän tarkemmin asiasta. Instagramissa ja TikTokissa ovat. Kuvauksesta löytyy vielä profiilit tarkemmin. Mutta hei, kiitos tosiaan Pokepulssille. Nyt lähdetään availemaan näitä. Eli tämä on vihreän boksin ensimmäinen pakka. Riikka, Kurkkeisti, Nakli, Reverse Holona, Kropatti, Reverse Holona, ja seuraavanahan meille tulee Ting Lu. Okei, saatiin Ting Lu. Laitetaan nyt nämä holotkin sliiveihin, jotta meillä on sitten helpompi vertailla niitä. Eli tämä oli vihreän boksin ensimmäinen kortti. Näin. Otetaan seuraavaksi tosiaan sitten tästä toisesta boksista. Eli mennäänkin tällä tavalla vuorotellen näitä. Ja tämä Garchomp olisi kyllä myös kiva saada tästä setistä, mutta katsotaan. Next one is here. Ja molemmista taisi tulla tappeluenergia, jos oikein muistan. Hieno Dweble. Honedke, hieno miekka. Horsi, erittäin söpö. Joltikki, syö mustikkaa. Technical Machine Devolution. Explode, se on aika hurjan näköinen. Mun mielestä on aika hieno Pokemon. Mela,
Krookkalor. Ui, hieno vanillish heti. Tää on erittäin tyylikäs jätskikiska-pokemon, tai jätskitötterö-pokemon. Tosi hieno. Mä en itse asiassa tiennyt, että tämmönen kortti on olemassa. Ja Brut Bonnet, tämmönen hieno ancient-kortti. Näistä mä tykkään tosi paljon. Mä taisin siinä viime availuvideolla sanoa, että mä tykkään niistä futureista enemmän. Mutta kyllä mä oon kääntänyt kelkkani ja tykkään enemmän näistä ancienteistä. Eli Roaring Moon boxista tuli selkeästi paremmat kortit ensimmäisestä pakasta. Tämä Vanillish varsinkin erittäin tyylikäs kortti. Noin, laitetaan heidät tuohon. Ja mennään seuraavaan vihreän boksin pakkaan. Ja let's go! Fiire Energia, Feepassi, Aipom. Aipomista on muuten Jukamoriin hieno kortti tässä setissä. Sen mä todellakin haluaisin. Kropatti, Roarkki, Technoradar, aika hieno Future-kortti. Minun ja... Okei, Koldenko EX. Saatiin vihreästäkin boksista yksi pulli nyt. Ja ihan hieno. Tämä Koldenko on Pokemonin aika mielenkiintoinen. Se on hieno, kun se on kokonaan kultainen Pokemon. Ja tästäkin on ihan superhieno kortti tässä setissä. Toivottavasti saadaan myös se. Next one. Roaring Moon boksista pakka. Ja taas mennään. Tuli energia. Harmi, kun tässä setissä ei näin niitä kiiltäviä energioita niin kuin 151 setissä. Ne oli mun mielestä aina kiva saada. Supersonikkia iskevä Zubatti. Naattu. Technical Machinea jälleen. Vanilluxe. Saatiin tuplajatskitötteröt. Joo, Wimpotti. Tästä tulee aina Pokemon Go mieleen ja Pokemon Go-kortit. Swablu! Oho! Sininen boksi iskee jälleen kerran ja hieno Swablu. Swablu istuu siellä vinkullien seassa. Jaa, Iron Mot vielä. Eli tämähän oli nyt erittäin hyvä boksi, pakka jälleen kerran. Näyttää siltä, että tämä on vähän yksipuolista taistelua tällä hetkellä, mutta tosin tuli tuoltakin jo EX-kortti sentään vihreästä boksista. Mutta tässä tämmönen hieno Future-kortti. Tää on mun mielestä tosi tyylikäs kyllä. Hienoa toi, kun on kahta eri väriä noissa korteissa. Pidän kovasti. Se tuo vähän semmoista virkistäytymistä siihen korttiin. Just näin. Seuraava pakka. Eli yhteensä näitä pakkoja, kun boksissa, yhdessä boksissa on tosiaan se 9 pakkaa, niin me avataan tällä videolla tosiaan 18 pakkaa. Ja täältä mennään hieno Seedra. MacBee-baby-muoto. Vanillite. Nyt saatiin jo se viimeinenkin jatskitötterömuoto. Ori Korio. Professor Sadas Vitality. Tatsu Kiri. Don Donzo. Miksi tästä on joka setissä kortti? Pansear. Steeni. Ja Chiyu. Okei, Chiyu. Tää on ihan kiva. Mä tykkään näistä... Tän uuden generaation Chiyusta ja Chienpaoista ja Wuchieneista ja muista. Nämä on mun mielestä tosi hienoja ja mielenkiintoisia pokemoneja. Mutta toi nyt ei varsinainen pulli ollut kyllä sitten vihreältä boksilta. Next is here. Ai niin, Pokepuls-kauppaan tulee meikäläisen alennus jossakin kohtaa vielä voimaan. Eli kaikille meikäläisen seuraajille, niin ottakaa ihmeessä meidän kanava seuranta, niin saatte pikku alennukset tuonne Pokepuls-kauppaan. Eikös kuulostakin hyvältä? Minusta ainakin kuulostaa, enkä malta odottaa. Agislash! Tämähän on Rare ja Reverse-holo, eli tää voidaan melkeinpä laskea tonne pulliksi. Nakkeli ja Armarögy EX! Eli periaatteessa taas tuli tupla tästä sinisen boksista, kun lasketaan nyt tuo Reverse Holo Rarekin tänne pinoon, koska se on kuitenkin Rare ya Reverse Holo ya Aegislash on hieno Pokemon mielestäni. Ja laittaa hänetkin tuonne kasaan. Sitten
Seuraava pakka, mä en tiedä yhtään monta mä oon avattu, en pysy enää laskuissa. Paitsi että tostaan sen näkee, että 3 on avattu, kun 3 korttia tuolla on. Ja täältähän meille tulloopi. Jälleen kerran tappeloenergia. Kapite, okei, lupaisko tää jo vähän kartjompia meille? Tuntuu painavalta tämä ainakin. Minun nymple. Jaamaski. Minioo, tästäkin on muuten hieno kortti tässä setissä. Simipouri, Sepstriikka, Kourkkeisti reverseholona, Vanillite reverseholona ja Toxitricity EX. Okei. EX-kortti jälleen. Täältä on tullut jo Koldenko EX ja Toxitricity EX täältä vihreästä boksista, joten se on ihan jees. Ihan jees. Hieno tää Fightning-tyypin Toxitricity. Noin. Asetetaan hänet sinne ja mennään sitten Roaring Moon Boxin pakkaan jälleen. Näin. Ja näin. Ja mennään. Jos mennään. Mennään tietysti. Nikitti. Naakkali. Nymple. Jamask. Norman. Nyt mä en reagoi mitenkään tähän pakkaan, jos täältä tulee hyvä kortti. Ortwormi. Touchcruel, no tää on aika hieno. Flaminko, no reaction pakka ja täältä tulee Tatsukiri, okei. Ja sitten meille tulee täältä Deoxys, okei. Ihan jees. Okei, jees. Deoxys on yksi, minkä mä halusin selkeästi tästä setistä saada. Deoxys on yksi mun lemppari pokemoneja. Kattokaa nyt kuinka hieno. Ja toi holokuviointi on ihan täydellisen hieno mun mielestä tässäkin. Se kiiltää ja toi Deoxys näyttää jotenkin ihan sairaan hienolta tässä. Deoxysit on semmosia pokemonkortteja, mitä mä keräilen itse. Niin hyvä, että saatiin tämän setin Deoxys-kortti sitten nyt myöskin. Kyllä mä sanoisin, että tää sininen puoli johtaa aika selkeästi tällä hetkellä. Tällä hetkellä. Mutta katsotaan. Svaplu. Panssiari. Nikitti. Kliikkari. Tuulippi. Toivottavasti nyt saatais joku Roaring Moon kortti, koska niitä mä metsästän tässä setissä ja mä en ole vielä yhtäkään saanut. Chiyu, me saatiin se äsken holona, nyt se saatiin myös reverseholona. Pumpka puu ja Chachian. Okei, Chachian on ihan kiva myös. Tää setti on siitä kyllä hauskaa, että tästä tulee näitä legendaarisia pokemoneja tosi paljon niin kuin normiholoina. Se on aika virkistävää, koska se tuntuu kuitenkin sillä tavalla sitten hiukan jopa paremmalta pullilta kuin ihan perus holokortti, vaan kun ihan joku niin kuin normipokemonista. Oliko tossa mitään järkeä? Todennäköisesti ei, mutta selitinpä silti. Sitten. Ja taas mennään. Wiggletti, Kliikkari, Blippipukki, Fuecoco, Vuktrio, The Blind Chaitti, Iron Pandle, hieno future-kortti. Iron Pandle, hän on tämä kaveri täällä näin. Tämä on vähän hienompi kortti, mutta tämäkin on oikeastaan aika tyylikäs. Ja jälleen kerran päästään siihen asiaan, että nämä future- ja ancient-kortit on ihan sairaan hienoja. Morpeko reverseholona, Morpeko on hieno Pokemon, ja Nikitti reverseholona, ja oi! Professori Turon senaario, future-korttina, kummalta puolelta tämä tulikaan, se tuli varmaankin sinisten pakoista, näitä on jäljellä 4 ja näitä on jäljellä 4, eli sinisistä tuli, eli sinne jälleen kerran huikean häikäisevä hieno kortti. Professori Turon senaario future-korttina. Sen ancientin mä sain professori Sadas Vitalityn jo tuossa aikaisemmalla videolla. Morpeko oli myös rare ja reverseholo, jota laitetaan hänetkin tuonne. Mutta todella tyylikäs kortti ja sininen boksi johtaa ihan ylivoimaisesti tällä hetkellä. Ei kahta kysymystäkään. Aivan ylivoimainen johto on. Sitten 4 pakkaa molemmissa jäljellä. Tämä oli vähän sitkeämpi pakka. Eli olisiko täällä sitten jotakin tosi hyvää? Mene ja tiedä. Kohta tiedämme. No ainakin psyykkinen energia.
Spinda. Tämä on ehkä mun mielestä yksi unohdetuimmista pokemoneista. Tandemaussi, hiiriperheen osa. Dweeble, Krokkalori, Ampipomppi, Snorlax Doll. Wow, mä en tiennyt, että tässä on tämmönen. Vähän siisti. Tää menee mun veljelle varmaan lahjaksi. Sepstriikka reversiholona. Oi, Magpie! Yes, me saatiin Magpie! Magpie, woohoo! Vihreällä boksilla käy viimeinkin tuuri. Saatiin tämä hieno Magpie-kortti. Uskomatonta. Ja Groudon, wow! Nää sopi hyvin yhteen. Ja vihreältä boksilta viimeinkin jotakin annettavaa. Magpie! Tää on erittäin cool. Yes, yes, yes. Myös tämä Groudon hieno kortti. Groudon on yksi mun lempparilegendaarisia myöskin. Katsotaan, miten sininen boksi meille vastaa. Vai vastaako? Hallo? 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 Joo, se oli minä, kun vastas. Elekitti. Tinkatuppi. Truppis. Gliscor. Absol. Siimisaakki. Mä oon nyt saatu varmaan kaikki nämä apinat. Tinkatuffi. Magpie vähän erilaisena korttina. Ja Espranza. Okei, tästä Pokemonista mä en oikeastaan tykkää. Mutta laitetaan hänet nyt kuitenkin tänne. Sliivaten ja tuonne. Eli 3 pakkaa jäljellä molemmissa. Lähestytään kohta loppua. Mutta ei näy Roaring Mooneja vielä. Missä on meidän Roaring Moonit? Hyvä kysymys. Olisiko tässä pakassa? Hornetke, Dweeble, Carpoodori. Oi, hieno Future-kortti jälleen. Oi, hieno Ancient-kortti. Screamtail, eli tämä kaveri, saatiin nyt tämä peruskortti tästä. Hieno myös tuo. Flittle, Oricorio sekä Kingdra. Okei, mä en kyllä nyt muistanut, että Kingdra oli tässä setissä, mutta toisaalta kun tässä oli se erittäin soma horssi, niin onhan tässä nyt pakosti sitten myös Kingdra. Saatiin Kingdra. Ja se oli, se olikin vihreän puolen. Nyt meni väärä sliivi tänne, herranjestas. Tää meni väärälle puolelle, kääk. Vihreä boksi, älkää syyttäkö minua. Noin, Kingdra päätyykin tuonne. Joo, eli tuolla on 2 ja täällä on 3. Näin. Näin. Ja taas mennään. Tuli. Snorunt. Honetke. Tässä se söpö horssi on. Hyökonosuken kortti. Joltikki. Teknoraadari. Cruncher Cruncher. Match Grain. Onyx. Tyylikästä. Onyx on aina hieno. Ancient Booster Energy Capsule Ancient-korteista. Hieno. Ja, oi! Hoopa EX! Hoopa EX! Hoopa on yksi mun suosikkipokemoneja myös. Joten todella tyylikäs EX-kortti. Kattokaa nyt. Amazing. Uskomatonta saatiin tämä. Ja tämähän tuli loogisestikin täältä siniseltä puolelta heti Turon jälkeen. No okei, tuli siellä Esperantaa välissä, mutta kuitenkin. Toisiksi viimeinen pakka boksista numero vihreä. Näin, ja mennään. Fire Energia, Vishmurri, Double Blade, Surskit, Magpie, Tinkaton, Doohran, Earth Vessel, aikamoinen vesseli, Mienfu. Syklisaari, saatiin meidän moottoripyörä Dragon Pokemon. Ja Porygon Z. Porygoni Jetta tuli täältä vihreästä boksista. Toisiksi viimeinen pakka boksista, numero sininen. Sininen! Näin. Mä oon aina niin onnellinen, kun pääsee availemaan Pokemon-kortteja, niin sen takia täällä lauleskelen sinistä. Crustle. Onyx, Flittle, Nigglis, Norman, Ortwurmi,
Dodge Curly. Nymple. Carburetor! Ja tämäkin on hieno. Siis miten hyvä boksi voi olla? Tää sininen boksi on tarjollut ihan miljoona hyvää korttia. Okei, logiksi vielä. Mutta siis mä en tiedä, onko mä ikinä avannut näin tarjoilevaa Elite Traineri boksia. Mistä tulee näin paljon, siis mitäs mä en osu edes tänne? Osunpas. Se oli siellä. Niin tota, miten mä saan näin hyvän Elite Traineri boksin? Ei voi tulla näin montaa hyvää korttia. No, en valita, sanotaanko näin. Sitten vihreän boksin viimeinen pakka. Sieltä meillä on tullut Magpie ja Koldenko ja Toxitriisti Xää. Se on ollut hiukan heikompi boksi, kyllä tämä vihreä. Tai aika paljon itse asiassa. Katsotaas. Täältä voisi olettaa, että tulisi jotakin hyvää, mutta en tiedä. En tiedä. Lautretti, Remoraitti, Iron Pandle, jälleen kerran hieno Iron Pandle-kortti. Ferrothorn, Cursed Dash, Seedra Reverse Holona, Feebas Reverse Holona ja Milotic. Okei, olipas tää vihreä boksi kyllä surkea. Olipas vihreä boksi kyllä surkea kaiken kaikkiaan. Mutta meillä on vielä sinisen boksin viimeinen pakka jäljellä. Sininen boksi on kyllä jo niin paljon tarjoillut, että en ole varma, voiko täältä edes tulla mitään kovin hyvää. Mutta katsotaan. Metalli, Aipom, Pansage, Mantic, Kapitte, Tinkaton, Duran, Earth Vessel, Thinkathuf, Miltank, Aegislash EX! Vieläkin EX-kortti! Mikä boksi oli tämä sininen? Aivan uskomattomat murskajaiset tuli tästä. Vihreällä boksilla ei ollut mitään saumaa. Uskomatonta. Käydään vielä läpi, että miten hyviä kortteja me oikein saatiin. Nyt on availut availtu Pokepulssille. Kiitos näistä bokseista. Ja vihreästä boksista saatiin tosiaan tämä Iron Pandle. Ja sen lisäksi periaatteessa pulleiksi voi laskea Toxitreesityn, Koldenko EX:n, sekä sitten vihreän boksin paras kortti oli ehdottomasti tämä Magpie. Se on erittäin tyylikäs kortti. Ja halusin saada sen tästä boksista, kun se pistee. Sitten sininen boksi tarjoili meille Screamtail promokortti. Lisäksi pulleiksi voi laskea Aegislash EX:n, Armarögö EX:n, Swablu Illustration Raren, Vanillish Illustration Raren, Carbodor Illustration Raren, Hoopa EX:n sekä sitten tämän Professori Turon Scenarion Future kortti, erittäin tyylikäs. Tämä oli ehkä mun lemppari näistä, vaikka mä en näistä trainer-korteista yleensä pidä. Mutta kun mulla sattui oleen se Professor Sadas Vitality, se Ancient-versio, niin oli kiva saada tämä. Järisyttävän hyvä tämä sininen boksi, ja mun mielestä se voitti aivan selkeästi tämän availun. Kerro toki, jos olet eri mieltä, ja käy ihmeessä tsekkaamassa Pokepulssin sivut ja somekanavat. Meikäläisen seuraajille tulee alennusta sinne. Joten kiitos kaikille, kun katsoitte videon. Palataan seuraavan videon parissa. Se on moikka rällä.